No niin, mun rakkaat tilaajani ja seuraajani ja niin edelleen. Mä tuossa mietin, tätä on multa kysytty ennenkin, että jos mä pitäisin live-lähetyksen. No, mä tuossa nyt olen purkanut mun kevaria ja niin edelleen, tehnyt muutamia pelivideoita ja vlogeja ja TikTokki tehnyt kontenttia vähän. Ainakin yrittänyt. Ja tuo niin edelleen, niin mä ajattelin, että mä testaan tuossa, mä kokeilin jo, niin mä ajattelin, että mä tekisin live-lähetyksen. Mä kokeilin, se oli ihan ok. Mun täytyy vaan tuoda toinen kone, että mä näen chatin, että mä näen vastata teille, rakkaille ihmisille, jotain. Ja tuo, mikäli haluta tulla seuraamaan, niin se löytyy täältä YouTuben puolelta, niin tuossa 14. Varmista sillä pääsen. 14.7. perjantaina. Siinä joskus sanotaan 8 jälkeen, kun mä saan kaiken roudattua talliin. Ja aiheena on, mulla on siellä useampi kaasari, mikä kaipaa jonkun sortin diagnostiikkaa. Päätä, mitä vikaa niissä on. Ja tuo, mä ajattelin, jos yhdessä upotettaisiin meidän katseemme vaikka niihin. Mä teen pelivideon jossain myöhemmässä vaiheessa, mutta sitä joudutte odottamaan nyt pienen hetken. Joten, tervetuloa seuraamaan live-lähetystä 14.7. joskus siinä 8 jälkeen. Se on moro.